YouTubes on täysin uudenlainen senttihuutokauppa, jossa juuri sinä saat asettaa oman tuotteesi myyntiin. Olet sitten yrittäjä tai yksityinen, onpa tuotteesi sitten uusi tai käytetty, olet tervetullut mukaan myymään ja ostamaan. Näin YouTubes toimii. Myyjä Pekka asettaa käytetyn plasma-TV:nsä myyntiin YouTubes-huutokauppaan. Kun YouTubes on hyväksynyt tuotteen, televisio näkyy YouTubesin tuotevalikoimassa. Tuotteelle asetetaan alkamisaika ja huudon kesto. Esimerkissämme huuto alkaa tiistaina kello 18 ja huutoajaksi on määritelty 1 minuutti. Pekan televisiosta ovat kiinnostuneet muun muassa huutajat Mikko ja Jaana. He ostavat YouTubesilta huutoja omalle käyttäjätililleen ja nostavat tarjousta Pekan televisiosta aina sentin kerrallaan. Huutoaika alkaa alusta aina, kun joku ostajista nostaa tarjousta ennen kuin minuutti on ehtinyt kulua. Mikko tarjoaa televisiosta 20 € ja tällä kertaa kukaan ei enää nosta tarjousta minuutin aikana. Näin ollen Mikko voitti huudon ja saa television omakseen hintaan 20 € sekä postikulut. Nyt Mikko maksaa tuotteen hinnan YouTubesille. Kun maksu on kirjattu palveluun, saa tuotteen myyjä Pekka viestin, että hänen plasmatelevisionsa on myyty Mikolle. Nyt Pekka pakkaa televisionsa ja laittaa sen postiin. YouTubes maksaa Pekan tilille television myyntihinnan sekä 40 senttiä jokaisesta huudosta, jotka on osoitettu Pekan televisiolle. Mikko sai siis itselleen plasmatelevision erittäin edullisesti. Pekka tienasi hänen televisioon osoitetuista huudoista yhteensä 800 € ja sai lisäksi television myyntihinnan. Tämän kaikkia hyödyttävän huutokauppamallin sinulle tarjoaa YouTubes. Tehdään yhdessä unelmistasi totta. Tervetuloa mukaan ostamaan ja myymään.